Onko tärkeämpää? Minä, mitä jäljelle jää? Kun mitään ei säästellä. Enkä oo herätä. Kun ollaan dokattu meret ja pilattu maa. Minne sä menet? Ei oo tois planeettaa. Kun ollaan dokattu meret, saatu jäät sulamaan. Todella sarararara. Sarararara. En mä. Saanut jotain mitään. Ei tää lisää. Kaiken käyttää. Elää mun viimeistä päivää. Enkä mikä saa sut heräämään. Ollaan dokattu meret. Pilattu maa. Minne sä menet? Et toista planeettaa. Kun ollaan dokattu meret. Saatu jäät sulamaan. Ja jäljellä on vaan verbensoja. Bebensoja. Ollaan dokattu meret. Ja filattu maa. Minne sä menet? Et tois planeettaa. Korattu meret. Saatu jäät sulamaan. Ja jäljellä vaan sarararara. Ollaan dokattu meret. Ja pilattu maa. Minne sä menet? Ei oo tois planeettaa. Kun ollaan dokattu meret. Saatu jäät sulamaan. Jäljellä on vaan sarararara. Sarararara. Framförallt om man tittar på de här porträtten så känner man igen, det är inte så många drottningar här, men man känner igen smyckena och så vidare från No. drottningen har No. det är som ett porträtt, att man ser ju ofta Ikään viere. Ta kädestäkin. Joudun tämän olevat silti. det blir så verkligt och sen så får man själv Ei ole mut ilmi. On tästä. On tehtonut tätä irti. det känns inte lite som en länge sedan. Jos täältä tiimiet voidaan kräkkätä kaava. Ei näitä viedään tän irteen amataan. Viedään käydään krakaa. Tästä näköinen on valmiisata. Ja pyydän SOS. Teille mä huudan SOS. Taitaa sut taas SOS. Nyt on 112. Meitä on hävinnyt 2. No. Arteettajaipaat. Ne on korjattu, ne kaikki. Nyt otetaankin aikaa. Sä otetaan kiinni. Otetaan kiinni, voidaan kräkkätä kaava.
Italian kerrautiin ja maata. Mitä jos on aina Italian tai päätä. Mitä jos on aina valmis raata. Ja mä painan SOS, SOS, SOS. Siis kuulemma huudan SOS, SOS, SOS. Löytä sut taas SOS, SOS, SOS. Otetaan 112. Meitä on hävinnyt 2. Na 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 na. SOS, SOS, SOS. SOS, SOS, SOS. SOS, SOS. SOS, SOS, SOS. Kuulemma huudan SOS, SOS, SOS. Löytäis taas SOS, SOS, SOS. Tai 112. Meitä on hävinnyt 2. No, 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 no. No, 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 no. Tulee väistä en. Ajan noin nopeammin kuin Häkkönen. Löytäneen sunkaa. Tulee väistä en. Ajan noin nopeammin kuin Häkkinen. Tehdään rakastaa. Niitä tieviä formulaan. Toi hetki, kun me viimeksi nähti, tuoli varmaa ja rähti, saat näke tähti, pätki, on monta kilometriä, ne on tärkeässä, ne on luontamia, ne on tärkeässä muutakin, sitten ne on tuotti kultasia, jos ajetaan ajan sun takia, joo. Sano vaan ne sanat, mä oon siellä salamana. Sano vaan ne sanat, niin mä ajan. Työt tulee väistä en. Olen nopeammin kuin Häkkönen. Mä sunkaa. Sitä tielle mulle väistä en. Olen nopeammin kuin Häkkinen. Tehdään sua rakastaa. Tätä tieviä formulaa. Som omgärdar hela Patrullen. Just med den här omplanteringen också, det som är väldigt intressant var att man tog stickpinnar